Miten olisi pikku hassustelu? Tää on tätä kierrätys. Tää on ekoteko mun mielestä oikeesti. Ei toimi yhtään. Tää on happy home. Teillä on hobby hall. Meillä on happy home. Happy home salkkarit. Meillä on vahva. Meillä. Mun on ihan kohta pakko saada paukut. Matti, vaan sulle ja vaan sulle ja vaan sulle. Voisit kertoa oikein. En oo sit hetken ei pihalla ollut. Käyttäjä toimii aina, myyjä toimii aina. Sopivasti se on se sopiva resepti, ei tueta lätkää liikaa, vaan kotikasvattajia. Ja mä poltan sitä siksi, et loput peräisenkin. Luonnollista kamaa elämän sen similia. Palamaa, moni sanoo, et se on portti 6 metri uumenimaa. En ikinä mä tuu kemikaaleista, positiivista sanomaa. Sen similia, kun kaipaan oma rauha, isän sitä hiljaa. Sen similia, maailmanlaajuista yrtee. Sen similia, saa kaipaamaan ulkoilmaa. Sen similia, maailmanlaajuinen yrtee. Nyt sen tajusin, mä pystyn elää ilman sua, mut miksi haluisin? Jos lopusin sus nyt, niin lopu ikä katusin. Sillä sä oot hyvä iltasi ja hellä aamuisin. Muuten varmaan takas hängyn pohjalle mä katusin. Sä hyväilet mun näkötunto sekä hajuaisti. Mä en halu enää possu enkä possu paisti. Lämmin yrtike on parempi kuin kylmä aisti. Muista vielä kuinka ekan kerran sua mä maistin. Se ilta oli varmaan kaikkien aikojen hauskin. Ja seuraava päivä oli kaikkein laiskin. Sitä muistelen kun hikipäässä töitä paiskin. Se hetke vielä kerran takaisin kun saiskin. Mun kaikki viisi aisti ei halu jäädä paitsi. Mä kaipaan sua niin kuin leppe täällä kaipaa kaikki. Niin kuin kalat tarvii vettä ääni pojat haippi. En mä halu mitään laittia. Vaan sen similia, kun kaipaan oma rauha, isän sitä hiljaa. Sen similia, maailmanlaajuista yrtee. Sen similia, kun kaipaan oma rauha, isän sitä hiljaa. Sen similia, maailmanlaajuista yrtee. Matava pajautus, kun aamun sarastus. Pimeydestä valo mielessäni palautus. Ja eteen kauaksi itsestäni ajautus. Ja eteen laamaan tuisi vaan ajatus. Kirkas parannus, kun valmiina sanotus. Kirkaampi mieli on vaarojen varoitus. Mun oma asia ja äidiltä salaisuus. Täs totuus. Avaa yksi suunta ylöspäin, sit puske ylös maasta. Ihan